oikein toimiva rooftopia. Mä tiedän kuka ennen enää tuolla rooftopia, mut mun jälkeen jäänyt. Joo, ääniin mä tuun pitää, kun se on vaan järsyttävät. Ja tuun mä vähän voin pitää. Mä heti pelaamaan. Joo, se ihmettelen, siis, miksi mulla on rofiideita. Mä en pysty tekemään rofiideita, jos mulla on täyttäjillä liian monta täyttäjää. Niin en pysty tekemään rofiideita enää tälle täyttäjätilille. Joo, mä oon mun kaveri. Mä en otu. Näistä sitä vielä pari vuotta. Tästä mä mulla aiden nubi. Joo. Mä en tiedä mitä nää tehdään, että olis mut jotain. Istutaan vaan tässä pendillä ja tehdään jotain. Mä voin näyttää millainen tää on niinku alhaalta. Tuon alhaalta, niin tuu tälleen. Sitten mun tarpeeksi demiin mä tuun siirtää tän oven tänne alas. Mulla olisi ollut paljon proompaa kamaa, mut suurin osa multa skämmättiin. Koska tähän uusi odontti on viimeisestä, mulla on profiide. Täältä skämmättiin 3VL. 3VL. Sinne meni 3VL, sen mä tein vaan uuden akkontti, kun en mä kestä. Teekö uuden akkontti? Tuo se profi-video. Kumpi tuu profi? Tuu tänne mun maahan. Elikkä kohta mun kaveri tulee tänne maahan, silloin tänne olis. Joten nyt kuvataan varmaan yhteistä video. Milloin nää sun sudarit on valmiit? Varmaan kohta. Okei. Okay. Tänne näissä menee kyllä se vielä noin tunti. Onks ketään kavereet onlineissa? Perunavi. Mä en oo täällä maassa. Tai siis siellä. Mä oon yhdessä toisessa. Mikä se maa nimi? Tää on mä kuusin meidän maahan. No. Saan mä sit vähän sudaria. Ei mulla oo. Tai siis sit kun sä oot farmannut sitä. Vaatetaan paljon sitten. Joo. Mulla on paljon pro-pakamaa kuin sulla. No näytä sun kautta. Mulla on enemmän invitilaa kuitenkin. Mulla on se tonnin. Tai siinä. Mulla on ollut kerran 3,5 tonnin. Mä tuun varmaan taas videosta edes sellaisen 10 minuuttia. Älä hakkaa nyt. On arvokasta tavaraa. Etkö ollut saha? Auka. Noisi ei saa. Niin. Tumpi, naisi ei saa lyödä. En mä lyö, mä saa hänet. Oot. Arva mitä Tumpi? No. Menisikö ihan läpällä trollaa vai jotain silleen kysyy tälleen, et on skamaa. Et on noob, menisikö trollaa? Mennään. Ota, on Tumpi, on sulla aareet, Air Robinsonit? Ota toi kamat pois, minä trollaan jotain tyyppejä kysyä, että on skamaa. Mennääks? Mennään suoraan kieleen. Mä en tuu. Mä menen farman pari. Mä vaan oon silleen saanko kamaa. Ota Jan Mauvel. No ei.
gerade. Siellä on Tuomas kuoli. Eipä muuta. Hyvä, hän kuoli. Tuomas on ei. Saanko mä noin ilmaiset? Mä haluan saada noin ilmaiset. Saanko mä nopeat lasit? Tumpi. Saanko mä nopeat lasit ilmaiset? Turistusota. Mikä tässä? En mä tiedä, sen on punainen rosa. Uustaroja. Tumppi. Vittu, se tarjoaa niitä laseja. Mä laitan ihan läpäl foirivinsit ja sit hyväks. Mut mä painan vaan chansaria ja lähentää tuosta. Kartaloppulokki. Ilma sanoi, että ilmoitte. Anna ilmoitteet. Oota. Näin stämmät tavaraa. I love you once. Olisiko näistä siidei? Jos saani. Tai jos sen saani, sit se on. CD. Mä haluun houseista CD:n nyt. Ja mä sain houseista CD:n. Mit? Tumppi. Sinne mille mulla on adit. Skuutti, ei. Skeitti. No on mulla se mini. Skeitti. Yhdet rambeille. Ois sillä mini-skeitillä. Mulla on skeitti. Aika iso. No mulla on mini, ja mä sillä mini. Missä se sun iso? Siitä mennään rampeille vaan pyörillä. Okei, joo, tässä videosta on tullut tarpeeksi. Hyvä. Vitunen, joten... Se oli Dotsor taas täällä. Muista tilata ja tuntata ja täytyy seurata Tuomas Van Ranova, joten se olisi nyt moikka moi!